No niin, hyvät ystävät, tervetuloa taas tähän meidän Uuden testamentin kulttuurihistoria-sarjamme. Tervetuloa myöskin netin kautta tätä seuraavat. Ja meillä on tänään luennoimassa teologian tohtori dosentti Erkki Koskenniemi ja sukelletaan hellenismiin, hellenistisen uskontojen maailmaan. Eli varmaan liikutaan vähän Paavalin työalueella, jos oikein tämä nyt ymmärrän. Johdataan meidät alkurukoukseen ja aiheeseen. Kiitos. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen, aamen. Pyhä Jumala, rakas taivaan Isä, kiitos sanastasi ja totuudestasi. Anna se loistaa meille. Hyvät ystävät, aiheena on siis todellakin hellenistiset uskonnot, sukellus kansojen mereen. Ja en tiedä sitten, mikä on ilkeänkö sanoa suoraan tavoitteen. Tällä kertaa koitan saada meidät ymmärtämään sen, että tämä ei ole helppoa, tämä on vaikeaa. Yleensä tavoitteeni on päinvastainen. Ihan ensimmäistä kysyisin, että mitä te sanotte, mitä tarkoittaa hellenistinen? Siinä vieruskaverin kanssa jutelkaas pikkuinen hetkiä ja kertokaa toisillanne, mitä te ajattelette, mitä on hellenistinen? No niin. Tässä vaiheessa kysyisin, että mitä takarivissä sanoitte, että mitä tarkoittaa hellenistinen? Siis Aleksanteri Suuren vallatusten jälkeen muodostunut tämmöinen kreikkalaisen kulttuurin alue, jossa kreikan kieli on nähty aika tärkeä, tai hyvinkin tärkeätä osaan samoin poliikset, eli kreikkalaiset kaupungit on levittänyt hellenistä sivistystä. Sitten myös tämmöinen sulautunut myös muita kulttuureita ja uskontoja. Joo, mä kuuntelen tuossa nyt tarkkaan, että siinähän tuli esille oikeastaan muutamia eri näkökulmia. Mitä te sanotte? Ai ei teille sano. Niin. Tuli mieleen se, että niinku kuinka paljon Rooman, nimenomaan sitten puhuttiin muista kulttuurista, niin tavallaan Rooman kulttuuri sitten siinä vaikuttaa. Sanoisin... Testamenttihan myöskin puhuu hellenistit siellä, siis uudessa testamentissa on tämä Israel hellenistus ja hyvin paljon kieli ja kulttuuri. No niin, nythän meillä alkaa tässä olla esillä melko mielenkiintoinen paketti. Oliko vielä joku, joka ajatteli, siis nythän kysymys on siitä, puhummeko me kielestä vai puhummeko me kulttuurista. Ja jos me puhumme kielestä, kulttuurista, niin millaista kulttuurista me puhumme? Puhumme kulttuurista, mutta emme kulttuurista, vai laajemmin, vai mitä se oikein on? Tässä on, puhummeko me alueesta, hellenistinen alue, vai mitä tässä oikein haetaan? Ja nyt niin, enpäs tiedä, tuossa on nyt sitten
mustalla pohjalla. No niin, vähän hyvin. Vähän heikosti tämä viime hetken parannus näihin meni, mutta sanotaan, luetaan siis 1800-luvun alussa, 1830-luvulla tämmöinen tutkija kuin Droysen kirjoitti paksun teoksensa, jonka jälkeen tämä hellenismi-termi tuli vahvasti esille. Ja se viittasi paitsi siis aikaan, Aleksanteri Suuren jälkeiseen aikaan, niin se viittasi myös alueeseen ja ennen kaikkea se viittasi kulttuuriin ja myös kieleen. Ja näin siis ennen muuta siis hellenismillä tarkoitettiin siis tämmöistä kreikkalaispohjasta sekakulttuuria, jota sitten koitettiin myös niin kuin määritellä vähän, mitä se on. Mutta nyt niin syistä, josta sitten puhumme tämän esityksen aikana, niin mielestäni on parempi, että emme puhu siis kulttuurista, vaan puhumme ennemminkin aikakaudesta. Tavallaan tämmöinen yksi niin kuin antiikin tutkijoiden knoppi on se, että hellenistinen tarkoittaa aikaa, aikakautta, joka on Aleksanteri Suuren kuolemasta viimeisen hellenistisen valtakunnan eli Egyptin tuhoon vuonna 30 ennen Kristusta. Ja silloin siis ei olla niinkään puhumassa hellenistisestä kulttuurista niin kuin se olisi yksi. Koska semmoisen hellenistisen kulttuurin konstruoiminen niin onkin sitten jo aikamoinen homma. On helpompi puhua kielestä. Hellenistit ovat niitä, jotka puhuivat kreikkaa, kun sanoa, että hellenistinen juutalainen uskoi tuolla tavalla, tai hellenismissä ajateltiin tällä tavalla tai tuolla tavalla. Eli nyt me emme siis niin kuin ole hakemassa niin kuin hellenismin uskontoa tai hellenismin kulttuuria, vaan puhutaan tietystä aikakaudesta. Joo. Siinä varmaan jollain tavalla myöskin maantieteellisesti pitää myöskin rajoittaa sen. Kyllä. Nyt ei puhuta Kiinasta ja kyllä. Ja nyt mennään kartalle. No niin. Eli tässä niin, tämän kaiken taustallahan on Aleksanteri Suuren valloitusretki. Vuonna 338 Makedonia otti haltuunsa Kreikan täällä Kaironeen taistelun jälkeen. Sen jälkeen meni muutama vuosi ja kuningas Filippos murhattiin ja sen jälkeen nuori kruunuprinssi Aleksanteri lähti tänne vähän Aasiaan avustamaan niitä kreikkalaisia, jotka olivat valtavan Persian valtakunnan alla. Ja hän tuli yli ja voitti, ja hän jatkoi eteenpäin ja voitti, ja hän jatkoi aina vaan eteenpäin ja voitti, kulki loppujen lopuksi tuli Egyptiin, ja vapautti siellä olevat kreikkalaiset, ja sitten hän jatkoi tänne päin, ja Persian valta sortui kerta kaikkiaan, ja sitten hän jatkoi Indukselle saakka, ja sitten kun hän tuli sieltä takaisin, niin hänen piti sitten ryhtymään omaa valtakuntansa hallitsemaan, ja sitten hän kuolla kuksahti.
Ja oli 30 siinä vaiheessa. Minkä ikäisiä te olette? 83. Missä se maailmanvalloitus on viikolla? Tuota, niin, tuota, ei. En anna. Tuota, poliisee tuonne. Joo, kyllä. Tuota, niin, tämä Aleksanteri suuren valtakunta, siis, ja tämä valloitusretki merkitsi siis tällaista niin kuin suurta kreikkalaista sankaritarinaa. Hänellä oli ollut mukanansa makedonialainen sotajoukko, ja joka paikassa, missä hän vallotti kaupungin, niin sinne jäi tällainen hänen oma pieni joukkonsa ja sitten sen kanssa tämä paikallinen eliitti, joka sitten jatkoi hallitsemista ja sitten tosiaan hän kulki ja hallitsi ja tuota, valloitti ja sen jälkeen kun hän kuoli, niin sitten tilanne olikin lievästi sanottuna sekava. Ja varsin pian mentiin siihen tilanteeseen, että tuota, tilanne vakiintui. Noin vuoden 300 vaiheella oli muodostunut kolme valtakuntaa. Kreikkalainen Egypti, tai siis hellenistinen Egypti, hellenistinen Syyria ja hellenistinen Makedonia. Ja nämä kolme valtakuntaa, kolme hellenististä valtakuntaa, kaikkia näitä johti joku Aleksanterin sotapäälliköistä, siis yksikään ei saanut haltuunsa koko tätä valtakuntaa, vaan nämä niin sanotut diadokit, eli perilliset, perustivat jokainen oman valtakuntansa. Egypti, maailman vilja-aitta, oli tietenkin valtava haluttu. Makedonia, vanhan vallan ydinalue, toisella tavalla haluttu. Ja sitten tämä järkyttävä laaja Syyrian valtakunta, Seleukoksen ja Seleukidien valtakunta, sitten eli hyvin voimakkaasti, supistui, välillä taas laajenikin. Mutta tällä tavalla siis tilanne vakiintui sinne jonnekin vuoden 301 jälkeen. Sen jälkeen tapahtui vielä yhtä ja toista, niin kuin esimerkiksi se, että vuoden 200 vaiheilla Palestiina siirtyi siis Egyptiltä Syyrialle. Ja sitten vähitellen sen jälkeen alkoi täältä Rooma nousta ja napsia näitä suurvaltoja yksitellen sen jälkeen, kun se oli tullut läntisen Välimeren herraksi Karthagoa vastaan käytyjen puunilaissotien jälkeen. Tämä kun Rooma ja roomalainen kulttuuri merkitsi hellenistisessä kulttuurissa hyvin vähän tai ei ollenkaan. Eli niin hellenistinen kulttuuri on kreikkalaista kulttuuria pohjaltaan. Mutta nyt kun me katsomme tätä karttaa, me tulemme nimenomaan sitten huomaamme, että täällä on siis valtava laaja alueet ja hyvin erilaisia kansoja, joiden parissa siis on tämä kreikkalainen sivistys. Ja nyt näitä isoja kysymyksiä on nimenomaan se, että kuinka syvälle tämä kreikkalainen sivistys juurtui täällä, kuinka syvälle se haluttiin juurruttaa. Ja nyt tässä siis on tutkimuksen kohdalla, tutkimuksessa on ollut erilaisia vaiheita, nimittäin jossakin vaiheessa ajateltiin, että kun Aleksanteri suuren
täällä lähtömaassa Isokrates oli sanonut, että nyt ei enää tarvitse olla kreikkalainen syntyjänsä, vaan voi olla kreikkalainen koulutuksen perusteella. Niin sitten tutkijat ajatteli, että nyt täällä ollaan siis, joka puolella on sellaisia ihmisiä, jotka lukevat Homeroksen runoja ja Platonia ja muuta, ja he ovat kreikkalaisia koulutuksen perusteella. He tungeksivat kreikkalaisiin kouluihin ja kaikki yrittävät olla niin kreikkalaisia kuin ikinä mahdollista. Tämä on siis ollut aikanaansa hyvin tämmöinen vahva ajatus, ja luulenpa, että siinä on näiden länsivaltojen filhelleenien ajatusta, kun hekin halusivat olla kreikkalaisia koulutuksen perusteella, niin siinä vaiheessa, kun Kreikka itsenäistyi ja tämmöinen valtava antiikin ihailu tuli, niin hyvin vahvaksi 1800-luvun Länsi-Euroopassa, niin täällä on ollut myös semmoinen oma vaikutuksensa. No nyt niin, tällä hetkellä sitten näihin asioihin suhtaudutaan hirmuisen paljon epäilevämmin. Ajatellaan esimerkiksi kreikkalaista koulua. Käsitys kreikkalaisesta koulusta on viimeisen parin vuosikymmenen aikana muuttunut kovasti. Semmoinen ajatus, että täällä alueella kaikki pyrkivät mahdollisimman paljon opiskelemaan kreikkalaista kulttuuria ja tulvivat näihin gymnaasioneihin, jotka olivat kreikkalaisen kulttuurin sydän, niin tätä ei tällä hetkellä enää kovin moni usko. Päinvastoin uskottiin siihen, että uskotaan siihen, että täällä ja täällä ja täällä oli gymnaasioneja, mutta ne olivat tämmöisiä kreikkalaisten klubeja, joihin ei todellakaan ollut millään tavalla helppo päästä. Ja ennen kuin pääsi gymnaasioniin, niin piti tapahtua varsin paljon. Kreikkalainen yläluokka oli pieni ja se varjeli omaa asemansa mustasukkaisesti. Mitään tällaista ajatusta, että mahdollisimman moni ja opiskelemaan kreikkalaista kulttuuria mahdollisimman syvältä, niin sillä tavalla maailmasta tulee parempi, niin mitään tällaista ei ole näytettävissä. Eli tämmöinen on siis tämän hetken kreikkalainen, tai siis käsitys tästä hellenistisestä kaudesta. Siis se ei enää, siis yhä varovaisemmin, tai jo pitkän aikaa on puhuttu varovaisesti hellenismistä. Ja on sanottu, että siis se on kuin termi ja asia, jota on kovin kovin vaikea määritellä. Mitäs meidän pitäisi ajatella sitten näistä Makkabikauden tapahtumista, jossa onko se vain juutalainen näkökulma, että hellenistyspyrkimyksessä oli paljon? Onko se poliittinen? Siis, että mitä sanotaan makkabilaisesta kapinasta, sanon sen, että se kuuluu myös verkosta. Tämähän on erittäin mielenkiintoinen kysymys ja osuu aivan niin kuin naulan kantaa. Tarkemmin kesken olevaa tutkimusaihetta valottamatta, niin ja haluaisin sanoa, että kyllähän tässä on unohdettu hyvin pitkälti se, että mitä on gymnaasio. Ja tällä kohdalla niin sanoisin, että tutkimuksessa ei ole ollenkaan kaikkea vielä sanottu. Siis on ilman muuta selvä, että tässä yksi joukko halusi olla
hyvin kreikkalaisia. Ja tuota, niin kreikkalaisesti sivistyneitä. Miksi ja mitkä olivat motiivit? Ja tuota, mihin se kaikki johti? Ja mikä sitten aiheutti sen kapinan? Niin nämä on nyt nimenomaan niitä sellaisia kysymyksiä, joita sopii pohtia. Erittäin hyvä ja skarppi kysymys, mutta sanoisin, että siinä nimenomaan ei ole kysymys siitä, että jokin kreikkalainen vyöry tulisi muualta ja sanoi, että me vaadimme, että te olette kreikkalaisia, vaan lähteitte mukaan nimenomaan juutalaisten johtajat menivät isojen rahojen kanssa ja pyysivät lupaa saada perustaa gymnasion. Eli se on näin päin. Mutta mä olen kantaa. Gymnasion oli privilegio. Siis sitä mentiin rahalla ostamaan, sitä lupaa perustaa seuraa. Ei se ollut mikään semmoinen niin kuin musta mörkö, joka ryömiä ryöpsähtää tämmöisen kaupungin ylle, että te ette mitään voi, kun me perustamme sinne gymnasioon. Niin, gymnasioon ei jouduta sinne päästään. Mutta ketkä sinne halus ja miksi, ja ketkä eivät sitä halunneet ja miksi, niin se on sitten. Ne on näitä. Niistä mulla on kyllä oma käsitykseni, mutta palataan siihen kirjallisesti ja myöhemmin. No näitä hellenistisen kauden piirteitä voidaan hyvin ottaa esille ja pitää ottaa esille. Ensimmäinen on se, että merkitsi hyvin paljon se, että maailma laajeni, tunnettu maailma laajeni Intian saakka. Tämä on siis semmoinen hyvin siis sitä kulttuuria ja sitä aikakautta selittävä asia. Sieltä tuli tietoa. Aleksanteri suuren sotajoukon mukana kulki siis ihan kunnon tutkijoita, jotka kiinnittivät huomiota hyvin erilaisiin asioihin, kirjasivat asiat ylös. Ja kun ne tiedot tulivat sitten länteen ja tulivat yleisesti tunnetuksi, niin se merkitsi siis sitä, että sieltä niin kuin aivan valtava määrä tietoa itäisistä maista alkoi tulvia tänne kreikkalaiseen maailmaan. Ja sen lisäksi, että sieltä tuli tietoa, ihan siis sellaista maantiedettä, että kun näin pitkään kuljettiin, niin sitten tultiin tämmöiselle joelle ja sitten jatkettiin näin pitkään ja tuli seuraava joki ja mihin päin se virtaa ja muuta kaikkea sellaista, niin sen lisäksi tuli kauhea määrä tarinoita. Ja näitä tarinoita, siis siitä, että mitä kaikkea kummallista siellä on, niin nämä on niin kuin sitten yhdeltä osalta myös aivan fantastisia merimiestarinoita. Ja näitä merimiestarinoita sitten alkoi tulla siis, kuinka siellä on erilaisia eläimiä ja siellä on erilaisia niin kuin ihmisillä erilaisia kykyjä ja aivan kummallisia ihmisiä, pieniä, hirvittävän pieniä, valtavan suuria, ja siellä nähtiin Prometeus kahlehdittuna ja tai siis kahleiden jäljet, ja siellä on sellaisia valtavia viisaita, intialaisia viisaita, jotka on alastomina siellä ja ne osaa lentää ja ne on siis tämmöinen hirvittävä määrä näitä tällaisia kummallisia tarinoita, niin alkoi virrata. Toisaalta tietoa, toisaalta tarinoita ja toisaalta myös niin kuin tämmöisiä itämaisia vaikutteita. Eli maailma laajeni.
Ja samalla kun maailma laajeni, niin samalla kreikkalainen polis menetti merkitystänsä. Enää ei ollut, oltukaan siis ateenalaisia, tai ihan ei ollut, että ollaan ateenalainen tai megaralainen tai syrakuusalainen, vaan nyt siis ihanteeksi tuli se, että minä olen maailman kansalainen, kosmopoliitti. Tämä siis kosmopoliitin käsite syntyi tässä vaiheessa. Samalla siis myös tämä mullisti kreikkalaista ajattelua, siis tähän kuuluvat suuret hellenistisen kauden filosofiat, stoalaisuus ja epikuurolaisuus ja kaikki sokraattiset koulukunnat. Ja ne alkavat niin muuttaa muotoansa, siis ne eivät ole niinkään tämmöisiä teoreettisia, spekulatiivisia ajatusrakennelmia niin kuin Platonilla tai Aristoteleella, vaan niistä tulee nimenomaan tämmöisiä elämänviisauksia, niin kuin stoalaisuus olemukseltansa oli. Ja sitten yhä useammat filosofien oppilaat olivat sellaisia, jotka aikaa myöten, vuosisatojen kuluessa, niin katsovat, että kaikki filosofit on suuria ja viisaita, ja siis en seuraa Platonia tai Pythagorasta tai Anaxagorasta tai Demokritosta, vaan mä kuuluu asiaan se, että mä tiedän kaikista heistä, heidän elämästänsä ja heidän tarinoistansa ja heidän siis näitä anekdootteja, siis koko tämä filosofinen suksessio, kaikki filosofit kuuluvat minulle ja meille. Ja siis tämä merkitsee siis sitä, että spekulaatiot on spekuloitu ja nyt puhutaan enemmänkin elämän viisaudesta. Ja selvät koulukuntien rajat menevät silloin myös niin kuin helposti rikki. Ei kaikkien kohdalla, mutta useimmiten näin. Eli paljon vaikutteita eri suunnilta ja maailmankansalaisen filosofia, stoalaisuus ilman muuta kaikkein vahvin, saa ihmiset katsomaan asioita hyvinkin uudella tavalla. Eli ilman muuta voidaan sanoa, että kansojen, siis hellenistinen kausi tarkoittaa tämmöistä kansojen merestä koostuvaa ja pinnallisesti kreikkalaista sekakulttuuria. Mutta jos lähdettiin määrittelemään tätä kulttuuria, sanotaan, että hellenismissä ajateltiin näin, ja hellenismi tarkoitti tätä, ja hellenismi tarkoitti tuota, niin parasta kun lopetat heti ennen kuin olet aloittanutkaan. Siis tämä on niin väljä ja niin monimuotoinen maantieteellisesti, ajallisesti, aatteellisesti, kansallisesti, uskonnollisesti, kulttuurillisesti, että se merkitsee tällaisten kuin aivan valtavaa niin kuin tutkimusaihetta ja tutkimusaiheiden merta myös. Tässä vaiheessa kysyn, että pysyttekö mukaan? Kysymys ei kiinnostavaa, kun sanoit, että tuli paljon tarinoita. Kyllä. Niin missä niitä tarinoita sitten on ikään kuin dokumentoitu? Mitä tekstejä? Kuka niitä kirjoitti ylös? Meillä on tarinoita on itse asiassa hyvinkin paljon. Filosofien kohdallahan nämä tarinat on koonnut ehkä kaikkien parhaiten herran nimeltä Diogenes Laertios, joka noin 200 jälkeen Kristuksen
on kokoas nämä sit paljon hellenistisen kauden jälkeen, keisarin aikana, niin kokoas näitä tarinoita, jotka yksittäisenä on sitten kovinkin, siis useimmat niin kuin löydetään jostakin Plutarkokselta tai joltakin muuta kirjailijalta aikaisemmin. Filosofian kohdalta näin, mutta sitten siis, jos me ajatellaan historian kirjoitusta, niin historian kirjoitusta oli kovin erilaista, siis toisaalta tämmöistä hyvinkin vahvasti dokumentoivaa ja siis ja hyvinkin tällä hetkellä niin kuin niin korkealle arvostettavaa historian kirjoitusta, joka seuraa vähän niin kuin Thukydiden jälkiä. Toisaalta tuli tämmöistä niin kuin viihteellisempää historian kirjoitusta. Ja siis näitä historian kirjoittajia, siis jotka osittain siis se on niin kuin ollut aivan pelkkää legendaa, niin näitä on ollut siis aivan yllättävän paljon. Ja tuolla yliopistolla on sellainen kirjasarja kuin Felix Jacobin kirja Fragmente der griechischen Historiker, jossa siis on niin kuin näitä pieniä palasia, joita näitä kavereita on säilynyt. Ja sitten sanotaan, että täällä on tämmöinen yksi 15 kirjan teos ja tämmöinen 82 kirjan teos ja tollainen näin. Ja niistä on säilynyt niin kuin tämmöisiä palasia näin. Ja ne kaikki palaset tosiaan kootu. Kirjasarja on melkoinen. Eli, ja siellä on siis, jos me katsotaan näitä tavallaan niin kuin helposti hahmotettavaa alue, niin kun sitten ruvetaan katsomaan juutalaisia historian kirjoittajia, niin niitä on kovin erilaisia, eri tasoisia ja eri suuntiin kulkevia, aivan legendaarisia tai sitten hyvinkin asiallisia. Ja heistä on sitten saattanut säilyä fragmentteja niin, että tiedetään, että millaista se on ollut. Ja esimerkiksi Artapanos niminen kaverin oli ilmeisesti kovaa poika laskemaan tarinaa. Eli siellä on Mooses, kun Mooses tulee Egyptiin ja panee asiat järjestykseen, niin kuulkaa, se on aika reppavaa tavara. Ja siitä nyt jotain sentään säilynytkin. Ei kauhean paljon pieniä katkelmia, ei Eusebiukselta, mutta sen verran paljon, että tietää kyllä, että mitä siellä. Mutta siis hellenistisenä aikana on kirjoitettu valtavan paljon sitten hyvin iso osa on kadonnut tai jäänyt tällä tavalla niin kuin fragmentteina meille tai sitten periytynyt niin, että sitten on näitä on keisariaikana joku koonnut ja ne on meillä sitten. Esimerkiksi tämmöinen kuin Aelianos tai Favorinus sitten kokosivat näitä tämmöisiä kummitusjuttuja, ihan mitä, niin kuin, mitä on koonnut, ne on, mitä on ollut ja niistä iso osa on niitä vanhoja, joka tulee sieltä. Onko tämä, niin kuin, tämä legendan kertominen, siis, se on niin kuin yksi tyyli kirjallisuudella, jossa Aleksanterin romaneista puhutaan? Kyllä joo. Vai viihdettä tai jotain? Kyllä, joo. Osa siitä on ollut täysin viihteellistä. Oli vain mieleen tämä Haggadistinen Midrash, että onko siellä joku... Mikä? Haggadistinen Midrash, mainitsit juutalaiset lähteet, onko siellä joku vaikutus ollut hellenistisessä legendassa tyyppisesti? Joo, varmasti. Siis jos katsotaan niin kuin juutalaista kreikaksi kirjoitettua historian kirjoitusta, niin totta kai esimerkiksi Artapanos on nimenomaan saanut vaikutteita sieltä puolelta. Mutta sitten myöhemmin tämmöinen Haggada, joku Josip on, se on Josefuksen niin kuin ihan keksitty juutalainen versio siitä. Niistä linkeistä en lähtisi paljon puhumaan, koska huonommin niitä tunnen. Nyt mä tunnen tuonne jonnekin vuoteen 200
jälkeen Kristuksen. Eli vaan kysymys, jollakin lailla, mutta kyllähän nämä traditiot menee. Ehkä kun puhutaan historian kirjoituksesta, niin on hyvä sanoa, että siis myös tämmöinen kansallinen historian kirjoitus, josta Josefos on aivan mainio esimerkki, niin nosti myös päätänsä siis tuolla Syyriassa, Foinikiassa, Egyptissä, joka paikassa oli siis näitä niin kuin paikallisia historioitsijoita, jotka sitten kertovat oman kansansa historiaa. Maneto, egyptiläinen pappi esimerkiksi, ja Berosus ja muita. Ja kaikilla näillä on ollut erittäin laajat teokset, ja sitten meillä on niistä palasia. Eli kirjoitettu on paljon, ja fragmentteja on, ja on toki säilynytkin paljon, mutta joku siis Nikolaus Damaskolainen, joka sitten on jo siinä ihan loppusuoralla ja jo vähän niin kuin keisarin aikaakin, niin aivan järkyttävän laajoja teoksia. Ja jos yksi kirja on noin 40 suomalaista painosivua, jotain sitä luokkaa, niin kun ruvetaan puhumaan kirjoista, joiden laajuus on 140 kirjaa tai jotain muuta, ja niitä on sitten pitkä luettelo, niin kyllä paljon on kirjoja. Kuka on, että meni polttamaan Aleksandrian kirjasta? Entäs jos se olikin se suuri onni, että se poltettiin, että ne ei vielä hiiltyneenä sieltä jostakin löytyvät? Koska se on periaatteessa, jos niitä ei olisi poltettu, niin silloin ne olisi varmasti hävinneet, mutta hiiltyneenä se saattaa löytyä. Mitä se jästeen kaivos on? Ehkä voisitte ennemminkin käydä sitä Rakkassa ja Alepossa, sielläkin voi olla. Avaraisesti. Nyt sitten, jos me siirrymme tänne uskonnon puolelle, niin jos uskallan muutamalla sanalla hyvin pinnallisesti luonnehtia kreikkalaista uskonnollisuutta, niin se, mikä ensimmäiseksi tulee vastaan, on Homeroksen runojen jumalat. Ehkä niille, jotka ovat koulussa lukeneet Homerosta tai muuten niin kuin lukeneet näitä, niin heidän oli vaikea tajuta sitä, että Homeroksen runot olivat jo siinä vaiheessa, kun Platon ja siis Sokrates, Platon, Aristoteles kulkivat, niin ne olivat silloin jonkun antiikkia, ja että se normaali sovinnainen atenalainen uskonnollisuus oli jotakin muuta. Eli siis tämä ajatus, että luetaan Homeroksen runoja ja katsotaan, mitä kreikkalaiset uskovat halki vuosisatojen ja nämä Olympoksen jumalat, niin ehkä jätetään tämä käsitys niin kuin pilapiirtäjille. Eli niin, ei, kyllä ne ymmärrettiin myyteiksi, ja se todellinen uskonnollisuus on ollut jotakin muuta, mutta mitä se on ollut, niin se ei olekaan sit niin hirmuisen helppo sanoa. Se vaatiikin sitten vähän enemmän tutkimusta ja ymmärtämistä. Jos käytte Ateenassa ja sen lähiympäristössä, näette Suunionin niemellä temppelin, Poseidonin temppelin, merenjumalan temppelin. Ja siinä, siis sen temppelin äärellä, niin ette ole tekemisissä myyttien kanssa, vaan oikeasti ihmisten kanssa, jotka uskoivat tähän jumalaan ja pyysivät suojelusta silloin, kun seilasivat meriä ja kun tulivat Suunionin niemelle ja näkivät Poseidonin temppeli, niin
olivat erittäin kiitollisia. Kun puhutaan tästä temppelistä tai kun puhutaan Teseionista tai kun puhutaan Ateneen temppelistä, on syytä aina ottaa yksi temppeli, yksi kultti ja kysyä, mitä se piti sisällänsä ja mihin siellä uskottiin. Tämä kreikkalainen uskonnollisuus oli, niin kuin tiedätte, polyteistista ja se oli suhteellisen suvaitsevaista. Joku palvoi tätä jumalaa, joku palvoi tätä jumalaa ja palveltiin useampia. Mutta siis semmoinen yksinkertainen ajatus, että katsotaan Homeroksesta, mitä ne uskoivat, niin ei ehkä ihan sillä. No mikä se yhteys sitten on, jos vasta ei ole vain myyttejä tai jotakin tämän tyyppistä, ja sitten kuitenkin uskovat tämmöisiin jumaliin? Mikä siinä on ero? Siis uskovat varmasti jumaliin. Siis nämä on todellista uskonnollisuutta, mutta se, että Homeros ei ollut heidän dogmatiikkansa, niin jos ei he lukeneet Pipperin dogmatiikkaa, niin ei he lukeneet Homerostakaan sillä tavalla, että katsotaan, että kuinka nämä asiat on. Niin, mä sanoin, että mulla on tämä Homeroksen tuntemus vähän heikkoa, mutta tuli mieleen vaan siis tämä kohta apostolien teosta, missä Barnabasta ja Paavalia luullaan Zeukseksi ja Hermekseksi. Me palaamme siihen. Niin tulee, mutta onko ne kuitenkin Homeroksen jumalia, nämä Zeus ja Hermes? Me palaamme siihen. Palaamme siihen. Eli toi on nimittäin yksi aika lailla tärkeä kappale. Nyt sitten, jos uskalletaan mennä tänne hellenistiseen aikaan. Ja luulen, että tässä vaiheessa jo ymmärrätte sen tämän alkupuolen perusteella, että siis siinä on kysymyksessä aivan valtava kansojen meri. Esimerkiksi kuka pystyisi sanomaan, mitä kaikkia kansoja ja kieliä asui vähän Aasian alueella. Ja nyt nimenomaan tämä Villen esille ottama Lykaonian tapaus. Niin, olin jossakin vaiheessa konferenssissa ulkomailla ja oli puhetta hellenistisestä uskonnosta, niin sanoin, että voisiko kaikki ne nostaa ylös, jotka ymmärtää, osaa lukea Lykaonian kieltä? Yksikään ei noussut. Ja sitten jos ruvetaan katsomaan, että mitä siitä kielestä oikein tiedetään ja mitä lykaonialaisista oikein tiedetään, niin kyllä heistä muutama sana sanotaan siellä ja täällä. Ja kerrotaan, että kyllä ne välillä vähän tappelikin keskenänsä ja hiukan ja sitten vielä muitakin vastaan. Ja kiveen on kirjoitettu jotakin, joka vissiin on heidän kieltänsä. Ja siitä sanotaan, että se on ilmeisesti kieltä, jota sanotaan luvia. Sukua, siis luvian kielelle, ei porin paikkeiden seutujen luvia, vaan muuta. Se on siis kieltä, jota tuskin kukaan osaa lukea, ja josta sitten on kiveen hakattuna niin kuin jotakin. Sitten kun rupeatte kertomaan, että mitä se porukka oikein usko, niin sen jälkeen, kun olette sen kaiken kertoneet ja ottaneet selville, niin sen jälkeen mä alan tehdä muutamia kysymyksiä. Ensimmäinen on se, että kun ne olivat Persian vallan alla muutama vuosisana,
niin voitko ystävästi kertoa, että miten siis tämä perinteinen lykaonialainen uskonto ja tämä persialainen uskonto, niin miten ne niin kuin vaikuttivat, että millaisia vaikutteita sieltä tuli. Ja sen jälkeen, kun olette selvittäneet tämän persialaisen vaikutteen, niin sen jälkeen olisi niin kuin tämän kreikkalaisen vaikutteen aika. Että minkä verran sinne tuli stoalaisia ja minkä verran epikuralaisia ajatuksia ja miten ne sitten tulivat siihen istuvat siihen heidän perinteiseen uskontonsa. Ja sen jälkeen, kun te olette selvittäneet tämän, niin sen jälkeen mulla on vuorossa seuraava kysymys, että kun oli yläluokkaista porukkaa ja vähän alempiluokkaista, niin kuinka siis tämä yläluokkalainen uskonto ja tämä tavallisen kansan uskonto ja tämä persialainen ja kreikkalainen vaikutus, niin kun näitä rupeatte niiden muutaman kirjaimen perusteella ottamaan selvin, mitä siellä on niin kuin kiveä hakattu, niin siinä vaiheessa tiedätte, mitä on hellenistinen uskonnon tutkimus. Eli tuossa nyt niin Ville puhui siitä, miten siellä oli, siis otti esille tämän kohdan, että kovin siellä oltiin uhraamassa ja jotakin kieltä puhumassa ja ilmeisesti hyvin vilkkaasti. Ja apostolit katteli, että kyllä nyt on niin kuin tekellä niin kuin jotain, mutta mitähän nämä nyt niin kuin mahtaa tässä oikein niin kuin puuhata. Ja ennen kuin he tajusivat, että hyvä ihminen ne meinaa uhrata ja meille, niin siinä varmaan tarvittiin pari lykaonian tulkkia ja mitä muuta kaikkea sitten, mutta siis he saivat siinä sitten lykaonialaisen uskonnon alkeskurssin ja jatkokurssin hyvin äkkiä. Ymmärrätte, että meillä on hirvittävää vaikea päästä tähän kiinni. Ja nyt kannattaa opetella nämä termit. On olemassa penetraatio ja on olemassa interpenetraatio. Eli siis on penetraatio, millä tavalla persialainen uskonnollisuus tai kreikkalainen uskonnollisuus tunkeutui tähän lykaonialaisten maailmaan ja vaikutti siinä. Mutta samalla on olemassa tämmöinen termi kuin interpenetraatio, samalla kun tämä kreikkalainen uskonnollisuus tunkeutui tähän, oletettavasti tähän lykaonialaiseen kulttuuriin ja uskontoon, niin samalla lykaonialainen kulttuuri oletettavasti tunkeutui kreikkalaiseen uskonnollisuuteen ja vaikutti siihen. Eli enää ei puhuta vaan niin kuin siitä, että kreikkalainen henki vaikutti vähän Aasiaan, vaan puhutaan myös siitä, miten vähän Aasian henki tai henget, sadat ja tuhannet, vaikuttivat sitten kreikkalaisen kulttuuriin. Ja tämän jälkeen sanotaan, että no niin, ja sitten vielä tähän dokumentaatioon jokaisen kansanpannan kohdalta. Ja mielellään vielä sillä tavalla, että otetaan huomioon vähän vuosisatoja. Eli kirjoittakaa siis kirkkohistoriaa tai uskonnonhistoriaa lykaanian kohdalta. Yksi pieni huomio, joka nyt ei kovin lähes tähän, mutta osittain sanoit vaan siitä, että siellä on sitten kova hälyä ollut siellä lykaanasti keskuudessa ja piti hakea tulkkia paikalle, että apostolit ymmärsi. Tulee vaan se mieleen, että tarvitsiko ne tulkkia vai kuinka paljon ymmärsi. Mutta nimittäin se vaan mieleen, meillä oli viime viikolla semmoinen kurssi menossa 4 viikkoa, missä oli muun muassa Keniasta opiskelijoita, ja nuori kenialaispappi sanoi, että hän puhuu 16 kieltä. Pystyy 16 kielellä niin tulemaan. Joo, kyllä varmaan. Kun on niitä hänen ympäristössä kieliä. Kuinka paljon Paavali ja kumppanit mahdollisesti ymmärsi näitä, ja pystyi jollain tavalla kommunikoimaan näillä sinänsä vierellä kielillä? Vai tarvittiin vain tulkia, kun puhuttiin kreikkaa ja kun puhuu lykaoniaa? No, sit nyt en tiedä, siis tulkista siinä varmaan joku puhuu kreikkaa, mutta meillä oli tässä justiinsa puhetta, että kun opettelet arabiaa, niin niillä samoilla kirjaimilla sitten kirjoitetaan farsia, vanhaa persialaisten kieltä, eli helpolla pääset.
Ja se tarkoittaa siis noin niin kuin arabian näkökulmasta katsottuna, että sä kun opettelet ruotsia, niin samoilla kirjaimilla menee suomi. Eli siis niin toinen kielistä on länsisemiläinen ja siis arabia ja toinen on indoeurooppalainen farsi, näin olen ymmärtänyt. Ja vastaavasti siis tämä Lykauniassa puhuttu kieli niin kuuluu aivan eri kieliperheeseen kuin kreikka tai hebrea. Eli lainasanamäärä on aika iso kuitenkin. Mitä? Lainasanamäärä persiassa on aika iso farsissa kuitenkin. Niin varmaan. Niin varmaan, mutta että mä tiedän, että arabiassa on jo valtava määrä lainasanoja. Farsissa myös arabiasta. Niin siis sellaisia lainasanoja länsimaista kielistä. Mutta on se silti vaan vaikea. Sä vieläkään puhu sitä, vaikka sä 2 viikkoa niiden No nyt siis tämmöinen pikkuinen, siis tätä Lykauniaa mä oon käyttänyt tällä tavalla niin kuin tiettynä korrektiivina toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan sitten meillä on juutalainen kirjallisuus. Juutalaisuudesta tiedetään eniten. Siis meillä on siis paitsi nämä siis vanha ja Uusi testamentti, niin sen lisäksi niin meillä on juutalaista kirjallisuutta huomattava määrä. Siis meillä on Old Testament apokryfa, niin Old Testament pseudepigrafa, 2 nidettä. Meillä on 10 Loebin nidettä Josefosta ja 12 Filonilta, tätä molemmilta olla 12, joka tapauksessa, niin meillä on aika reilusti sitä tavaraa. Eli juutalaisuudesta me nyt jotain sentään tiedetäänkin. Ne sitten vielä yksi nide. Ei se siis jos se auki kirjoitetaan, niin ei sitä hirveän paljon sitten kuin enempää. Sitten totta kai niin kuin Misna ja Tosetta myöhemmin, mutta siis vaikka meillä on niin kuin näinkin paljon, niin me siis jokainen, joka tutkii varhaista juutalaisuutta, niin itkee sitä, että lähteet on niin äärettömän pienet ja aukolliset. 300, 250, 200 ennen Kristusta, 150, niin aina jotain, mutta hirmuisen vähän. Mutta menkääpäs Lykauniaan, jota nyt käytän sillä tavalla esimerkkinä, että otin yhden kansan, jonka niin näitä lähteitä vähän pengää. Olisin ihan hyvin voinut tehdä sen, että sanotaan, että mennään 200 kilometriä pohjoiseen tai itään tai länteen sieltä ja katsotaan, mitä sen kansan parista tiedetään. Tulos olisi todennäköisesti ollut sama, eipä juuri mitään. Se tiedetään, että kauhia määrä erilaisia kansoja. Ja nyt kun tällä tavalla ruvetaan katsomaan ja sanotaan, että tässä on tämmöinen niin kuin hellenistinen uskonto, ja kysytään, että sanoo, että kerro mulle, millaista on hellenistinen uskonnollisuus. Niin sallikaa mun ensin henkästä syvään ja sitten nyyhkästä ja sen jälkeen vasta jatkaa vastausta. Joitakin piirteitä toki voidaan ottaa esille. Se on edelleen polyteistista, totta kai. Ja se on entistä enemmän se on suvaitsevasta uskonnollisuutta. Se entistä enemmän tulee kuin virikkeitä tuolta ja täältä. Ja entistä enemmän tiedetään, että on olemassa kauhia määrä erilaisia kansoja. Kreikkalaiset merenkulkijakansana tiesivät tämän toki, mutta,
mutta nyt vielä paljon enemmän tiedetään, että on valtava määrä erilaisia kansoja, valtava määrä erilaisia uskontoja. Ja kun esimerkiksi siis kerrotaan, että Aristoteles sanoi, että kun tuosta hänen oppilansa Aleksanteri Suuri lähti liikenteeseen, hän sanoi, että jos löydät niin kuin jostakin konstituution perustuslain, niin tuo tänne. Niin hänellä oli valtava määrä niitä eri maiden tämmöisiä niin kuin perustuslakeja, mitä ne oli. Valtava kokoelma näissä. Vastaavalla tavalla tiedettiin kyllä, että myös niin kuin uskonto on hirmuisen monta sorttia. Ja siihen liittyy tämmöinen suvaitsevaisuus, mutta samalla se suvaitsevaisuus ei suinkaan ollut tällaista läpiharkittua ja täydellistä. Sen tiesivät juutalaiset ja sen tiesivät sitten muutkin. Se tulee jo keisariajan puolelle, mutta kun Tertullianus kertoo, että tietyn temppelin papit kärähtivät lapsiuhreista, niin roomalaiset virkamiehet ristiinnaulituttivat nämä papit heidän pyhiinpuihinsa. Eli siis toleranssi oli rajallinen, mitä hyvänsä ei tehty. Ja jos joku kääntyi juutalaiseksi, niin siitä saattoi seurata aivan hillitön katumelakka, jossa sitten myös niin juutalaisia tapettiin ja synagogaa poltettiin. Muistatko jo 500 roomalaisten Joo, se oli Egyptissä. Kyllä Tertullianus sen kertoo kohtaa, en nyt ihan äkkipäätä pysty sanomaan, mutta tiedän kyllä kirjan, missä se on, mutta vaikka oma kirjani on, niin ihan sitä kohtaa en muista. Sitähän on kai kuunilaisten uskonto ja foinikialaista. Kyllä. Miten paljon siitä on tietoa sitten? Meillä on tietysti ugaritismi, se on vanhempaa materiaalia. Kyllä, muistan yhtä ja toista niin kuin, nähneeni siis siitä, että niitä artikkeleja niin kuin on myös siis Foinikian, Kartagon puolelta. Ehkä siitä sitten tullaankin joustavasti tähän, eli tämmöinen identifikaatio tapahtui. Eli siis, ja tämä oli eräs tämmöinen väline, eli ylijumala, kreikkalaisten ylijumala oli Zeus. Ja kun roomalaiset kirjoittivat omaa historiansa, niin jos Zeusta oli puhe, niin he käänsivät sen sujuvasti Jupiteriksi. Jos se kirjoittivat egyptiläisistä ja siellä puhuttiin Ammonista, niin he käänsivät sen Jupiteriksi. Ja jos niin kreikkalaiset kirjoittivat, niin sitten saattoi Baalista tulla Zeus, eli siis tämmöinen ylijumalan identifikaatio. Niin tämä on tavanomainen, eli Jupiter Hammon tai Jupiter Ammon, niin saatettiin sanoa ja tarkoitettiin juuri siis sitä, että se on se sama ylijumala aina. Ja nyt kun mainitsit makkabilaiskapinan, niin siis tämä identifikaatio, että se on se sama jumala, jota palvellaan. Mutta se on, täällä se on toisen niminen, ja sehän siis toisaalta helpotti ja toisaalta loukkasi juuri tässä tilanteessa. Eikö se Baalin kohdalla mennyt jo vähän, että se Eli jää vähän niin kuin eläkkeelle sinne?
päävaltaisesti olla hoinikialaisia. Se ei nyt hellenistisellä, ei hellenistisellä alueella kuulu, emme käynyt lähe siitä. Mutta tämän kun eri kansojen jumalien identifikaatio niin, että se mitä kreikkalaiset sanovat tällä nimellä, niin me sanomme tällä nimellä, ja se, niin se mitä nämä sanovat noin, niin se on tämän Jumalan temppeli, niin siis tämmöinen, niin kuin, että tämä on vain niin kuin kielellinen kysymys. Eli tämä myös niin kuin vaikutti aika paljon. Tämä tietty siis, mä tiedän, että mä kuulemme kärjyllä, mutta kun siinä aikaisemmin oli se, että nämä Homeroksen jumalat oli vain myyttejä, tai ymmärrettiin jo sitten tällä ajalla, niin kuitenkin vaikka Zeusilla oli temppeli. Joo, siis ei sitä, siis se, että en ole missään vaiheessa tarkoittanut sanoa sitä, että Zeus on ollut myytti, vaan homerinen Zeus on ollut siis, ja siis homerinen Afrodite ja homerinen Hephaistos eivät ole niitä, jotka ovat kuuluneet niin esimerkiksi klassisen kaudun kreikkalaiseen arkeen. Siitä huolimatta, että siellä on edelleen Artemis ja siellä on edelleen Hephaistos ja Afrodite, mutta niin ne ovat erilaisia kovin kuin mitä he ovat Homeroksia. Onko se vähän samalla niin kuin liberaali kristinusko, sillähän niinku uskoo edelleen Jumalaan, mutta sitten tiedetään vähän niinku kaikki Raamatun kertomukset Jumalasta, että ne ei niinku vähän samanlainen kehitys. Elikkä oliko siellä joku tämmöinen Bre Bultmann, joka niinku on ensin mytologisoinen vähän Homeroksen Jumalan? Ja siitä onkin nyt ymmärrän. Niin. Sitten sellainen hyvin kun vahva trendi, joka on syytä ottaa näkyviin, on tämä itäinen vaikutus lännessä. Ja tällä tavalla siis tämä itämainen uskonnollisuus ottaa muotonsa nimenomaan lännessä. Ja nyt siis jos katsotaan, niin tässä näitä antiikin tutkimuksen aputieteitä, niin en malta olla ottamatta esimerkkiä. Syyrialainen auringonjumala, jota oli palvettu ties kuinka kauan, niin hänen temppeleitänsä perustetaan vähitellen lännemmäksi. Niin, että siis ensimmäinen Roomassa oleva piirtokirjoitus, joka mainitsee tämän Jumalan, on 150-luvulla jälkeen Kristuksen. Eli siis tullaan jo niin kuin keisariaikaan. Tällä tavalla siis pystytään näkemään, miten itätuuli tulee pikkuhiljaa. Ja siis kaikkein parhaimmillaan me voidaan siis nähdä tämmöinen mittari, joka tulee, että aha, tällä ajalla oltiin tässä saakka. Mutta noin kaiken kaikkiaan voidaan sanoa, että siis nämä itämaiset vaikutteet lännessä, niin nämä on juuri hellenistisellä ajalle ja sitten keisariajalle. Varhaiselle keisariajalle niin kuin hyvinkin tyypillisiä. Pystytään sitä ikään kuin tutkimaan, että jos se itäinen vaikutus tulee, niin kumpaa se on, että käännytäänkö siellä lännessä palvomaan tai itäisen mukaista, vaan sitä, että ne idästä tulee väkeä, jotka tuovat mukana ei omaa uskonnolla. Ei pelkästään ainakaan ole kysymys siirtolaisuudesta, vaan kyllä siis kysymys on siitä, että siis maailmaan
tulee aikanansa sitten Rooman rauha, ja sitä ennenkin jo eletään varsin rauhallista aikaa, jolloin kauppa niin levittää näitä aatteita ja ajatuksia hyvinkin eri tavalla, ja kansallisuudet myös sekoittuvat toisella tavalla, ja vaikutteet menevät ja tulevat. Ja siinä mielessä siis tämä on niin kuin hyvin sellainen kuin vahva piirre. Ja siis tämä itätuuli uskonnollisesti saa sitten yhdeltä osalta myös merkityksen osoituksen tästä, että magian merkitys nousi. Ja siis magian kohdalla niin kyse on siitä, että yhdeltä osalta siitä, että kysymyksessä tai siis on Välimeren alueen vanhaa magiaa, jota sitten joka virtaa Egyptiin, jossa se kootaan ja systematisoidaan ja sen jälkeen levitetään uudelleen. Ja perinteisesti sanotaan, että myöhäisantiikki sitten nimenomaan on magian kulta-aika. Eli tämmöinen, siis magiahan on ollut aina niin pitkälle kuin nyt vaan Välimeren alueen lähteet jollakin lailla vaan ja antavat periksi ymmärtää. Eli tällaisia piirteitä siis voidaan näin tähän hahmottaa. Oikeastaan jos tällä tavalla nyt siis tätä katsoo ja kysyy, että selvä, nyt millä tavalla tämä vaikuttaa meidän käsitykseemme siitä apostolien lähetyskentästä. Haluaisin ennen muuta sanoa, että näiden yksityiskohtien ymmärtäminen, tunteminen ja tuominen on äärettömän vaikea. Siis se, mitä Paavali, se millaisen maailman Paavali ja hänen työtoverinsa nimenomaan vähän asian puolella löysivät ja mihin he törmäsivät missäkin kaupungissa, niin sen määrittäminen on meille aivan ylivoimainen. Me tiedämme, että jokaisessa kaupungissa on ollut kreikkaa puhuva ylimmäinen kerros, kuinka laaja se on ollut ja kuinka laajasti se on sivistynyt, niin siinä meillä on sitten jo hyvin vaikea kysymys vastattavaksi. Sen me tiedämme, että kun Paavali tuli kaupunkeihin, niin hän meni ensimmäiseksi synagogaan ja saarnasi siellä. Ja siellähän sitten hän kohtasi paitsi juutalaisia, myös näitä Jumalaa pelkääväisiä, siis niitä, jotka eri kansakunnista olivat tulleet synagogan yhteyteen ja kuuntelivat sitä opetusta, mutta eivät kääntyneet juutalaisiksi. Ja semmoinen hyvä kysymys artikkeli on kirjoitettu otsikolla Hat Paulus Haiden Bekert, eli käännyttikö Paavali pakanoita ollenkaan. Eli siis hänen ja siinä artikkelin tekijän ajatus on nimenomaan se, että ne olivat juuri nämä Jumalaa pelkääväiset, jotka olivat se suuri joukko, joka sitten lähti uudelle tielle. Osa juutalaisia synagogasta, mutta sitten nimenomaan näitä Jumalaa pelkääväisiä, jotka olivat siis saaneet jo niin kuin jonkinlaista opetusta synagogassa, mutta eivät sitten
eivät ole sitä viimeistä askelta ottaneet. Ja siellä tietenkin asiat olivat huomattavasti helpommin. Siellä oli jokin yhteinen pohja, kielikin varmaan. Ja tosiaan tulee mieleen vain se, että kun Kalvari useimmissa kirjeissä, vaikka Tefesalaiskirjassa tai Tessalaiskirjassa kuvaa näiden kristittyjen elämää ennenkäymistä. Kyllä. Niin se kuitenkin kuvata niin, että se piti jatkaa juutalaisen moraaliin sovi. Ei. Kyllä. Siis näin on asia laite. Siis sillä lailla tätä on parasta olla puhtaaksi viljelemättä tätä, mutta lisäksi niin kuinka juutalaista oli sitten niiden ihmisten elämä, jotka saattoivat synagogassa olla, mutta eivät kääntyneet juutalaisiksi. Kuinka, mitä se moraali merkitsemiseen, niin sekin jää meiltä arvattavaksi. Kysymys se, että miten synagogassa suvaittiin, jos siellä kävi sellaista väkeä, että elämä oli kovin erilaista. Niin sitä me emme tiedä. Sitä me emme tiedä. Nämä on, tässä me olemme niin monessa kysymyksessä arvailuvarassa. Olen koettanut saada valmiiksi artikkelia, joka ilmeisesti siis nyt, tai on varmaan nyt jo painettukin. Minä en ole sitä vielä nähnyt. Sen otsikko on suomennettuna, sillä hänen juonensa ovat meille tuntemattomat. Kun Paavali teki lähetystyötä, niin oliko näillä vähän Aasian kansoilla ja hänen kuulijoillansa ollenkaan sellaista käsitettä kuin saatana. Perinteinen kreikkalainen uskonnollisuus ei sellaista hahmoa tunne. Ja siis toisin sanoen, no tunsiko sitten nämä esimerkiksi lykaonialaiset, niin kuka sen tietää. Mutta noin muuten, niin se on sinänsä äärettömän mielenkiintoinen kysymys, että siis jos ajatellaan, että Paavali Tessalonikassa saarnasi torin kulmalla, niin kun hän antoi evankeliumin alkeiden opetusta, niin missä vaiheessa hän ensimmäisen kerran sanoi, että ette ole tätä kuulleet, mutta tiedättekö, on olemassa sellainen hahmo kuin saatana. Mitäs niinku kuvittelisit ne ainakin niinku pahoihin henkiin? Kyllä. Eli tilanne on hyvin samanlainen kuin tällä hetkellä Japanissa. Pahoja henkiä on vaikka kuinka paljon. Ei siinä mitään henkiä, hyviä ja pahoja. Mutta jos kysytään, että onko siellä joku pääpiru, niin sellaista ei ole. Näin on mulle Japanin tuntijat sanoneet. Eli tietyssä mielessä on samanlainen systeemi. Kun me luetaan kolossalaiskirjettä, niin saadaankohan me jonkinnäköinen käsitys siitä, että on olemassa, näillä lukijoilla on olemassa henkimaailma, mutta sen he tietää, mutta saatana heiltä täytyy erikseen opettaa. Ole hyvä. Niin, jos luetaan Raamattua ja juutalainen käsitys yleensä kautta vaikka jotakin alkukristillisiä tekstejä myöhemmin, tai vaikka Justinus, Marttyrit ja muuta, niin tertulianista aina se epäjumala tänä selkeästi luokitellaan pahoina. Kyllä. Vaikka oli tämmöistä käsitystä, mutta kun tulet toiseen ymmärrykseen, niin ymmärtää itse asiassa, niin on
niin. Pahoja henkiä. Joo, tiedän siis pakanat, siis henkimaailman todellisuus oli olemassa jo niin klassisen antiikin aikana ja oli olemassa henkiä, joita torjuttiin ja tosiaan sitten magia tai muuta, mutta varsinaisesti saatanaa. Niin. Eihän mekään uskota minkä Jumalan tasavahva hahmo, vaan se vain yksi henkeli. En mä sanonut, että se on tasavahva, mutta sanotaanko näin, että sitä ilmestyskirjan hahmoa vaikka, tai Jeesuksen opetusten hahmoa, niin vaikka... Se on hierarkista, mutta se on jumalien hierarkian politeismissa kiusaisesti ylijumalaiset, mutta kyllähän siellä se todellisuus on. Ja siis, en sitä kiistä, mutta siis vaikka siinä olisi kummonen hierarkia, heillä niin kuin hyvän hierarkia, niin ja missä on ja missä ei semmoinen hierarkia, mutta saatana on semmoinen hahmo, joka Platonin, Sokrateen teoksista, ja siis sikäli kun me ymmärrämme kreikkalaisen maailman, niin sieltä puuttuu. Ja filosofia. Ei vaan, ei ainoastaan filosofia, vaan siis kun ei se ole muussakaan teksteissä. Tavallaan just tähän äskeiseen liittyvään saatiin sitä, ettei se välttämättä se kuitenkaan niin iso kuultuus sanoa, että okei, te uskotte, että on pahat henkivallat. Nyt kerrotaan, että myöskin siellä pahassa henkivallassa on määrä hierarkia, jossa yksi johtaa. Ja koska loppuun ihan ajatellaan, että se on nimenomaan, niin kuin sanoit, se on se demoni enkeleiden, pahojen enkeleiden joukko, jossa on yksi, joka johtaa sitä. Se on näkökulman kysymys. Niin, että niissä teksteissä siis nousee vaan niin valtava, että muista jo vaihdetaan ja ollaan se yksi. Jos Paavali olisi tuon kuullut, hän olisi kiinnittänyt sun talli heti. En mä tiedä. Siis mä ajattelisin niin, että tämä on varmaan ollut jonkin sortin ongelma kuitenkin sitten, kun ajattelee, että Paavalikin hyvin selkeä, vaikka hän ei puhu paljon saatanasta. Kuitenkin sanoi hyvin selkeästi puhuu siitä, miten Kristus tallaa saatanan jalkoja saa alle ja miten saatana pukeutuu valkeuden enkeliksi ja muuta tällaisia. Mutta nämä on asioita, joita niin. En tiedä, kummasta katekismin koulua sitten pidettiin. Kuinka pitkään me selviämme rippikoulussa ilman, että sanomme, että on saatana olemassa, että onko se ensimmäisen tunnin asia vai 20. Sekin on näitä kysymyksiä. Mitä muuta ajattelisit? Ajattelisin, että vanhassa testamentissa hän saatana on aika pienessä osassa, että siellä on pieniä piirteitä. Että missä vaiheessa tulee jossakin sitten siinä uuden ja vanhan testamentin välillä kuitenkin tämä saatana aika ison aseman. Siinä on yksi kysymys. Mistä se tulee, jos sellaista käsitettä ei ollut? Kuulkaapas, rovasti ja Auvinen, teidän kynänne. Me pidämme mustasta. Evil and the Devil toimittaneet Ida Fröhlich. Ja Moodan EK. Tuossa on artikkelisarja, joka kuljettaa siis konseptin vanhasta testamentista Origeneeseen saakka. Eli sitä ehkä ilkeisin suositella. Mut kerro meille nyt nopeasti, että missä kohtaa se astuu näyttämään, kun me kaikki yritetään kirjaa lukemaan. Sitten ei kukaan osta mun kirjaa. Tämä on joku tiiseri sieltä, mikä tai vasta saadaan ostamaan sitten. Ole hyvä taito. Miten sitten pitäisi ajatella siitä, että näissä poliisissa usein tämä uskonnollinen harjoitus liittyy siihen
tavallaan yhteiskuntarauhan ylläpitämiseen. Mutta se on ehkä myöhempää aikaa, vai mitä? Ei, kyllä se liittyy. Joo. Siis siinä, kun sanotaan, että uskonnollinen toleranssi oli olemassa, niin esimerkiksi Anaxagoras, filosofi, meni sanomaan, että aurinko on hehkuva kappale, ja siinä vaiheessa hänellä niin kuin tuli kipi-kapi lähtö Ateenasta, ettei henki mennä. Eli siis kyllä se, niin kuin, siis se toleranssi oli suhteellista, ilman muuta. Ja nyt puhutaan siis Sokrateen ajan Ateenasta. Niin. Tavallaan se, että se yhteiskuntarauha on primäärimpi kuin tämä itse dogmatiikka. Kyllä. Kyllä näin. Ja Sokrateestakin syytettiin siitä, että hän tuo uusia jumalia siinä. Oliko näillä hellenistisen ajan uskonnollisilla ryhmittymillä, oliko niillä jonkinlaista niin kuin dogmaattista johtoa, oliko siellä joku, joka määritteli, että kun tuutte nyt tänne Poseidon temppeliin, niin Poseidon kultti on tätä ja tätä, ja niin kuin joku niin kuin uskonnollinen komplikaatio. Niin siis jos puhutaan uskonnollisesta ryhmittymästä, niin otat esille erittäin mielenkiintoisen kysymyksen. Se on selvä, että siis tuossa on Poseidonin temppeli, ja siellä on Poseidonin temppelin papit, ja siellä Ateenassa toimitaan näin, ja se todennäköisesti menee sukupolvesta toiseen täällä. Mutta mitä sitten tehdä, kun yhtäkkiä eri puolelle Välimerta ilmaantuu satoja Asklepioksen temppeleitä? Niin parantajajumalan temppeleitä, jotka toisaalta on niinku tämmöisiä kyrpylöitä, ja toisaalta siis myös niin kuin parantaja Jumalan temppeleitä, niin että mikä niin kuin kongregaatio siinä oli, että kuka päätti, että mitä temppeleitä rakennetaan ja minne, ja mitä siellä opetetaan, niin aika hyvä tutkimuksia. Luulen, että vähissä vaan on tiedä. Niin, minä palasin tähän paha ja iivi ja niivi, niin on ongelma. Se olisi mielenkiintoista, onko tuossa otettu kantaa filologisesti siihen, tämä niin demon kysymys ja miten nyt daimon on sitä aikaa? Kyllä on, olen ottanut. Eli siis tilanne on se, että daimon on Sokrateen aikana ja ennen, niin se on aivan myönteinen asia. Se tarkoittaa henkeä. Sitten kun tullaan 400 jälkeen Kristuksen ja Augustinuksen aikaan, niin Augustinus sanoi, että nykyisin kukaan ei uskalla sanoa edes orjallensa, että sinussa on demoni. Ja Sokrates puolustuspuheessansa sanoi, että häntä johtaa daimon. Eli siis sen sanan merkitys oikeasti muuttuu todella paljon. Missä vaiheessa daimonista tulee demoni, niin se on niin kuin... Se on hyvin mielenkiintoinen historia, ja itse asiassa just tuolla niin kuin omassa artikkelissani niin käyn tätä hiukan niin kuin sitä historiaa. Se on kielellisesti ihan selvä. Siis Sokrates ei todellakaan sanonut, että puolustuspuheessa on se, että piru mua ajaa. Että sitä varten tässä pyörittää. Vaan se on siis, hän halusi käydä uskonnollisesta ihmisestä, joka ei ole ollenkaan vaarallinen, vaan jota johtaa daimon. Jaha. Kiitoksia, Heikki. Tämä oli äärimmäisen mielenkiintoinen. Joo. Kiitoksia läsnäolosta. Meidän luentosarja jatkuu vielä sitten ensi viikolla, niinhän se kai oli. Sitten alkaa joulua lähestyä. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Mennään sammuttamaan. Demonisoitu se daimon myöskin on sisään niin kuin sekulaari.